Hetkinen, sehän on vappuaatto. Hei, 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 hulinaa. Vappuaatto. Katsotaan tässä tää ystävämme puhelin taas temppuili. Eli kun mä otin tämän vanhan livestreamin tuolta näkyviin, niin se yritti sen laittaa kapeaksi videoksi. Huomenta vaan Jokisamppa, sä olit kärppänä paikalla. Eli kyllä nämä YouTuben jutut on niin sekaisin nyt ollut vähän aikaa. Ei ole pelkästään käyttäjävirhe. Mulla oli tää tallennettuna vaakasuuntaisena, mutta sitten mä yritin aloittaa tuossa, niin se väkisin työnti sitä pystysuuntaiseksi. Ja äsken tuossa sen kanssa värkkäsin. No sai sen tämän vaakatasoa, mutta se aloitti sen liian aikaisin. No, tällä mennään. Mitäs Jokisampan vappusuunnitelmat on? Tässä on muuten totuus vähän, että nokka nehette aamusta. En tiedä kyllä mistä johtuu. En tiedä onko tämä keväinen luonto mikä tämän tekee vai onko tässä joku flunssa alkamassa. Sehän olisi kyllä miellyttävää. Pitkästä aikaa flunssa. Joku arvoisa katsoja sanoi, että vähän aikaa sitten sulla oli, mutta ei mulla oikeastaan nyt hirveästi ollut. Eihän niitä muista jälkikäteen noita flunssia. Mutta saatiin tää lähetys ainakin nyt. Mä tein tässä semmosia muutoksia, että mulla oli tuo puhelin jääkaapissa, että se ainakaan kuumenee heti niin nopeasti ja näin ollen päästään tästä käyntiin. Mä katson tuolle toiselle puhelimelle, että toimiiko tää nyt täällä, kun en mä taas tiedä tätä. Joo, huomenta vaan kaikille ja mukavaa vappuaattoa. Ei tarvi meikäläisen kaivaa kyllä ylioppilaslakkia tuolta mistään, että ei ne ole semmoista omistuksessa. Joskus 90-luvulla mulla oli joku Hongkongista ostettu vappuun varten ylioppilaslakki, mutta ei muuten ole kyllä. Ei ole ansaittu ylioppilaslakkia. Mitäs tää nyt tekee? Noi voi. Joo, kyllä vähän meinaa nokka nöhöttää. Nyt mun täytyy katsoa, että näkyykö tää tuolla maailmalle. Tuolta ja hetkinen, mistä mä nyt se, täällä se nyt ei ainakaan näy. Ohoho. Toivotaan nyt, että se näkyisi, ettei tarvitse tän kanssa taas painia koko päivä. Hehe. No joo, 8 katsoja paikalle, 3 yläpäätä. Ilmeisesti teille näkyy, mutta mulla ei nyt itselle taas vaihteeksi näy. Joo. Tämmöstä tää on. Hyvin näkyy ja kuuluu. Kiitos Jouni. Mun ei tarvitse siis katsoa tuolta. Kiitos. Se helpottaa. Mä en pääse mennä täältä toiselle puhelimelle taas tänne studioon. Meillähän oli tuossa keskustelua tästä puhelimesta, niin mä kävin katsoa, niin kyllä tuo YouTube Studio ja YouTube toi sovellus, molemmat on päivitetty kyllä huhtikuun alussa, että kyllä se siltä osin pitäisi toimia, mutta siinä on nyt joku toihan on ikivanha toi Huawei, että se on varmaan niinku, siinä ei riitä sitten enää teho oikein kunnolla, se voi olla näinkin, en tiedä. Vai oliko se muuten Huawei, mihin ei tullut noita päivityksiä enää? Oliko se just toi Huawei, kun oli tätä kansainvälistä kiistaa näissä Kiinalla ja muilla mailla, niin oliko se niin, että Huawein päivittäminen lopetettiin kokonaan? Voi olla näinkin. Tuossa kun katsoo, niin siinä lukevat päivitetty kaikki. Ja sitten mä katson erikseen nämä sovellukset, mutta se ei vaan jostain syystä suostunut. Mutta tämä nyt toimii ja nyt tämä on piuhan päässä ja oli jääkaapissa ennen lähetystä. Että kaikkeni olen nyt taas tehnyt tämän turhan lähetyksen eteen, mitä voi tehdä. Joo, eli tämmönen keskiviikkoaamu. Ja tänään tosiaan vappuaatto. Mulla ei ole mitään sen ihmeellisempää
suunnitelmaa, vaan normaali keskiviikkohan tämä mulle on sinänsä. Et ei mitään sen ihmeellisempää. Joskus silloin 90-luvulla tuli vielä näitä vappuaattoja, juhlittuja vappuja, mutta siitä on aikaa. Muuten ei sillä tavalla ole ollut. Et silloin tuli, nythän muuten toi terassikelit on aika niin vaatimattomat, sanoisinko näin. Eli ei ole sillä tavalla älyttömän lämpimät terassikelit, mutta eihän se ole koskaan terassille menoa kyllä estänyt, jos sitä tahtotilaa on ollut. Ei näitä niin kuin jälkikäteen muista näitä, millaisia nämä vappuaatot on ollut. Sitä luulee muistavansa, mutta oikeasti ei kyllä muista, että se on vaan näin. Ja nythän meillä, hei muuten viikonloppunahan taitaa tulla mikäs tää nyt oli hetkinen, nimi kestää taas miettiä, Stakala ja Immu ottelu, oliko se nyt lauantaina? Tuli tosta, mistä se nyt tulikin, en mä kyllä ikinä maksaisi siitä mitään siitä ottelusta, että se sen verran kyllä ei kiinnosta, mutta onhan se mielenkiintoinen toisaalta sitten, jos miettii sitä toisesta näkökohdasta, mutta urheilullisestihan se on ihan typerä juttu, mutta jos miettii sitä viihteen tasolla, niin on se viihdyttävä varmaan, mutta en mä kyllä maksaisi siitä mitään. Aikooko teistä joku maksaa? Mä otan muuten kahvia vähän vielä tässä, pieni hetki. Mikä mä nyt sen kupin on saanut laitettua? Tuossa. Noin. Joo, mä katoin tuossa uutisoinnissa, oli tuo Alexander Stubb kävi vöyrillä. Kai pastua vai mikä tää oli? Pastukappaletta. Ruotsin Euroviidun edustaja kävi kannustamassa vöyrillä, mutta en mä nähnyt, että Stubb olisi Erika Wigmania käynyt kannustamassa. Että aika mielenkiintoista hei. Euroviisut tulossa, niin meidän tasavallan presidentti käy Ruotsin kappaletta kannustamassa. Tuntuu mun mielestä vähän oudolta kyllä. Vaikka sen miten ajattelisi, niin joo, onko se siinä, että hän pelaa sen varren, että jos ei Erika Wigman voita, niin Pastu pärjää paremmin, että hän on niin 2 korttia käytössä, en tiedä. En tiedä, oudolta se tuntuu vaan, en tiedä. Mä muistan silloin, kun oli puhetta tästä Stubbista, niin mä sanoin silloin, että Stubb ainakin tulee matkustamaan paljon. Ja kyllä hän on matkustanut. Hän on koko ajan lentokoneessa. Hän tykkää lentokoneesta ja ei tarvitse omaa konetta ostaa, kun valtion laskuun painaa pitkin maailmaa menemään. Mä en tiedä, tarviiko Suomen kaltaisen presidentin matkustaa näin paljon. Se on vähän se kinkkinen juttu. Ilmeisesti tarvii. Joo, ja vappuaatto tosiaan tänään ja kuivin suin mennään. Ei ole mitään tarkoitusta kyllä alkoholin kanssa länträillä. Ei tekisi kyllä yhtään mieli, ei siis tippaakaan. Katsellaan kevään syntymistä ja kukkien nousua. Ja tuolla on paljon jo kevätkukkia noussut. Ja se vaatisi semmoisen muutaman oikein lämpimän päivän, että maan lämpötila nousisi sinne 10 pintaan, niin kyllä saisi väriloistoa. Ja mä mietin koivun silmuja, niin onko niitä jo näkynyt? Täytyy kiinnittää tänään huomiota, joko koivu rupeaa tekemään silmuja. Kun jonkun säätieteiden mukaan, niin jos kevät etuajassa, mutta en mä nyt tiedä, onko se sen kummemmin. Kyllä sitä joskus ennen ensin vappuun, niin pajunkissat ja pääsiäisenäkin, ennen pääsiäistäkin haettu, mutta en tiedä.
Oi. Jamppa sanoi, että on näkynyt, okei. Joo, täytyy itse kiinnittää huomiota enemmän, että en ole sillä tavalla kiinnittänyt huomiota että mä oon keskittynyt noihin maassa oleviin kukkiin, että niitä on tullut katsottua aika ahkerasti, mutta siellä on kaiken näköistä, nousee sinistä ja keltaista ja leskelehdet aina ensimmäisenä tulee, niin siitä on aikaa, kun ensimmäisen leskelehden on nähnyt. Sitten narsisseja nousee ja sitten on noit, mä en tiedä mikä se sininen kukka, ei se voi kyllä sinivuokko olla, ei vielä. No kyllähän valkovuokkokin periaatteessa voisi jo työntää, mutta työntääkö se kukkii vielä tähän aikaan? Hitsi, täytyy tarkkailla sitäkin. Joo. Mun mielestä on kiva keväällä tarkkailla luonnon heräämistä. Se on vähän niin kuin, se on omalla tavallaan niin kuin kevät ja kesä. Harmi vaan, että kesä on niin lyhyt, mutta tuo kevät kun alkaa, niin se jollain tavalla piristää meikäläistä kyllä luonnon herääminen. Toki siellä tulee mukana sitten kärpäset ja hyttyset ja muurahaiset ja niin edespäin. Ne on tässä nyt nähty aika paljon noita muurahaisia ja sitten kärpäsiä ja miksei hyttysiä. No hyttysiäkin on kyllä nähty jo. Että kyllä nekin aikaisin oli. Ja tietysti on nähnyt, kimalaisia on nähnyt tekemässä uutta pesäpaikkaa etsimässä. Ampiaisia en kyllä ole vielä nähnyt. Ne ei taida ihan näin aikaisin nousta. Kimalainen on ehkä ensimmäinen, kun nousee tuolta ja sitten se kaivaa itselleen poteroa, minne se tekee lisää kimalaisia. Mutta kyllä se voi aika no joo, mä en tiedä oikein tuon kimalaisen ruokavalioon. Eli mehiläiset ei vie tähän aikaan lähekkään, kun ne elää kukkien medellä. Ja ampiaisethan on niin sanotusti lihasyöjiä. Mutta mä en oikein tiedä toi kimalainen, niin mitä se syö. Huomenta vaan timelessi. Siloposki ja sattiväki, onko kevättä rinnassa? Ai niin, mä ajan parran, joo, kyllä vaan. En mä voi tiedä, onko tää siloposki, mutta kuitenkin. Mutta ei nyt siinä mielessä kevättä rinnassa, että kyllä tuo luonnon herääminen on ihanaa, eikö se ole? Kyllä säkin timelessi tykkäät, kun menee tonne ulos ja kukat pukkaa maasta ja fokelit tsungaa, niin onhan se hienoa. Se on kaunista. Se on näitä luonnon ihmeitä, mitä ei koskaan kyllästy ihastelemaan. No omalla tavallaan tietysti sitten kun kevättä ihastellaan, kun kasvit nousee ja kevät alkaa, iloiset fiilikset, niin sitten niin, ai mitä, hyttysiä varmaan ikä, mutta kohta taas syötyä, ei sitä kysele ikävääkö vai ei, niin onhan se niinkin kyllä joo. Totta. Mutta omalla tavallaan kun miettii tätä kevättä, kun kevät luonto herää ja no miksei ihmisetkin herää? Mä en tiedä kyllä Suomen syntyvyydessä vaikuttaako toi kevät siinä enemmän. Mä luulen, että Suomessa tehdään lapsia eniten talvella, eli pimeänä ja synkkinä aikana niin hiotaan niin sanotusti vähän enemmän. Mä epäilisin näin, että Suomessa tehdään niin kuin talvikuukausina eniten lasta, kun on pimeätä ja synkkää. Luulisin näin, mutta en tiedä pitääkö se paikkansa. Itsekin olen talvella pistetty alkuun. Mutta keväthän on tämmöistä tietysti iloista aikaa. Joo, ja tosiaan sitten loppusyksystä on se, kun ensin lumisataa, niin se on ja ihana asia jollain tavalla. Linnuille pitää olla ruokaa ja hyttysiä kärpäsiä. Ikävä olisi, jos syösivät ihmisiä. Niin, se on muuten helvetin totta, että linnuilla löytyy näitä aikaisia hyönteisiä, mitä ne syö. Nythän linnut tekee pesää, että periaatteessa pentuna kun tuli variksen poikasi haettuun, niin tähän vuoden aikaan ruvettiin jo kyttää, että missä ne pesii variksen, että mistä saa haettua sitten variksen poikasen. Ja toukokuun alkupuolella, puolesvälissä piti jo se poikainen hakea, jos meinas sen hakea, koska ne kehittyy niin nopeasti, että sitten ne lentää karkuun, mutta siinä ensimmäisten viikkojen aikana, kun osui linnunpesälle, niin sai haettua variksen poikasen, ja niitähän oli elättinä joskus pentulla. Eli tämä oli se huhtikuussa sitä etsittiin niitä
pesiä. Ja nytkin katsoo, niin onhan tuolla pikkulintujen pesy aika lailla joka puolella. Että kyllä omalla tavallaan se on mielenkiintoista, kun pentuna tuli paljon linnunpesillä käytyä, niin omalla tavallaan sitä kiinnittää vieläkin huomiota johonkin puihin, kun huomaa, että siellä on linnunpesä. Huomenta vaan Katja Innanen ja mukavaa vapunaattoa. Jokos Katja on ylioppilaslakinsa kaivannut tärkistä taas tätä iltaa varten. Olettaisin, että Katjalla on ylioppilaslakki. Minulla ei kyllä ole, että minun kansakoulutaidoilla ei sitä hankittu. Enkä mä sano oikein siihen mahdollisuuttakaan, että oli vähän semmoista se koulunkäynti silloin. Eikä oikein kiinnostanutkaan. Katjallakaan ei ole ylioppilaslaki. Oho. No Taimnesilla ei ole, sen mä tiedän, mutta Taimnesi sanoo, että sillä on. Että huomenta vaan Harri Lyyrä, vapunaattoa. Eiliset bändilet ihan huikeat. Sitten asuintyöiden kautta. Mikä hinnan? Katsotaan, toi tulee kohta tuohon uudestaan. Muutto odotetaan, kun lähdetään Epänan kanssa. Hienoa Harri Lyyrä, että toi on siis omalla tavalla Harri Lyyrä, vaikka toi sun asunto-ongelmat on ikäviä, mutta toisaalta sitten iloinen uusi alku taas ja luolet taaksepäin jää. Että se on omalla tavalla, se on tommonen niin kuin, ihmisellä on ehkä semmoinen tuommoisissa käytännön asioissa, jos niitä hirveästi joutuu koko ajan miettimään, niin se ressaa, mutta sitten kun tekee päätökset, piks, box, niin se on siinä, sen jälkeen ressi on ohitse, että se ei enää sitten ressaa. Hienoa, että saitte noin nopeasti tuon asian järjestymään. Toki tuo muuttaminen on aina raskasta ja kallista ja muuta, mutta kyllä siinä uusi alku. Mutta älkää nyt helvetti vaan Vantaalle muuttanut, Harri. Ei Vantaalle. Se on kyllä mun mielestä se on yksi Suomen paskimpia kaupunkeja tuo Vantaa. Mä oon itse asunut siellä useampaan otteeseen ja tietysti tässä voi vaikuttaa, että silloin kun tuli oltua tuolla Espanjassa, niin mulla oli parkissa auto, niin ne hinas sen tonne varikolle, joutui maksaa 400 siitä, kun lunasti auton takaisin. Niin sekin tietysti lisää tätä tietynlaista asennetta Vantaata kohtaan, mutta kyllä mä pidän sitä paskana paikkana asua ja olla. Et se on vaan mun mielipide. Ja jos joku tykkää Vantaasta, niin ei siinä mitään. Mutta itse minä pidän sitä kyllä pääkaupunkiseudun roskasankona Vantaata. Onko kukaan samaa mieltä? Onko mä ihan pihalla tästä? Mutta kyllä mä pidän sitä, että Helsingissä niin parempi paikka on Helsinki, Espoo, Kauniainen. Ne on semmoista vähän niin kuin, sanotaanko, hyviä paikkoja omalla tavallaan, mutta tuo Vantaa on se niin kuin pääkaupunkiseudun roskasanko. Ja päättäjät siellä on ihan perseestä myöskin ja niin edespäin. Joo. Jamppa ei voi allekirjoittaa vantaalaisena. Kotiseutu painaa päälle. Joo, niinhän se on. Se on eri, siis näissä on aina se, että missä asuu ja missä menee ja muu. Ai Sörnäisiin muuttaa, Harri. Sörnäisiin, joo. Katja sanoi, että Vantaa ja varsinkin Kemi näyttää olevan hurjaa seutua. Niin, Kemissähän on joku iso huumeongelma ilmeisesti ja rikollisuus Kemissä. Eikö se ole mielenkiintoista? Pohjanlahden perällä Kemin kaupungissa, niin siihen varmaan vaikuttaa paljon se, että se on ollut ennen jotain niin kuin teollisuutta paljon ja teollisuus on lähtenyt, työttömyyttä on tullut ja muuta, niin se on ajanut ihmiset epätoivoon. Kemistä on pitkä matka joka paikkaan, eli se vaikuttaa varmaan myöskin. Eli kun on aina puhuttu, että Turku on Suomen persereikä, mutta ei se mun mielestä ole kyllä. Turku on ihan ok. Eikä turkulaisetkaan pöllömmästä päästä, vaikka se murre nyt on aivan kauheata, mutta ei se muuten kyllä mun mielestä ole. Mutta niin en tiedä onko vantaalaisetkaan perseestä, mutta Vantaa kaupunki ja sen kaikki jutut, niin mun mielestä se on kyllä perseestä. Itse olen asunut siellä. Katjan mielestä Ruotsin läheisyys vaikuttaa siihen huumejuttuun. Niin mä en tiedä, onko sillä, onhan siellä Torniossakin Ruotsin rajan lähellä, eikä siellä ole samanlaisia probleemia ja niin edespäin. Tornio on vielä lähempänä kuin Kemi. Että se on, mä luulen, että iso teollisuuskaupunki kuitenkin. Taimissa Pohjanlahden peräreikä Kemi on se kumma, ettei siellä viihdy naiset. Niin.
Niin, niin. Onko siellä naisia? No joo, niin. Turku on kaunis kaupunki. On se kyllä, joo. Veri on aika hieno ja mä en muista mikä se on, mikä menee sinne Kakolaan, se uusi semmoinen, mikä Ranskassakin oli se, missä niin mennään, istutaan semmoinen härveli ja mennään ylös. En muista sen nimeä, mutta mikähän se oli, en muista. Mutta joo. Mutta ratikkaa se Turku vaatii, että koittakaa se turkulaiset tehdä se päätös, niin siitäkin tulee kansainvälinen kaupunki Turusta vihdoin ja viimein. Turku jäi varmaan poteroonsa, kun Helsinki vei siltä pääkaupunkiseudun oikeudet, niin Turku jäi omaan poteroonsa ja siellä lopetettiin ratikat ja ne rupesi niin omissa piireissään pyörimään. Mutta olisiko aikaa Turku kansainvälistyä ja lentoasematkin löytyy ja muuta, niin eihän siitä olisi pitkä matka. Nythän sieltä ei tarvitse päästä kuin Tukholmaan Turusta, vai lennetäänkö sieltä minnekään muualle, mutta Kemiin ei kannata lentää. Tiedoksi vaan Turun päättäjille. Se ei välttämättä ole hyvä suunta. Mutta joo, mielenkiintoista tuo Kemin tilanne kyllä on, että mä en tiedä vaikuttaakohan tuossa tuo 90-luvun lama tuossa Kemissä miten paljon tuohon tilanteeseen. En mä usko kyllä, että pelkästään Ruotsin läheisyys sen tekee, että ei pistetä nyt kaikki ikat ja ruotsalaisten syyksi. Ai Turun funikulaari, vaihtoehto Raitsikalle. No joo, en tiedä, jos siitä pääsee yhden mäen ylös ja alas, niin onko se vaihtoehto. Kauniaisissa voisi olla, kun se on niin pieni kaupunki pinta-alalta, niin Kauniaisissa voisi toimia tuo funikulaari vai mikä se oli, niin sehän voisi Kauniaisissa. Sillä kun hyppää kyytiin ja menee mäen ylös, niin on toisella puolen Kauniaista. Siinä pitäisi olla vain välipysäkki sitten. Joo, Kauniaisissa toimisi kyllä. Harjalyössä asuttiin kumminkin 2 vuotta, edellisessä vajaa 8. Onko se 2 vuotta siinä jo asunut? Mä muistan, kun sulla oli niitä muuttohässäköitä ja tuntuu, että ei siitä ole kuin muutama kuukausi aikaa. Jumalauta, että aika menee nopeasti. Kyllä se menee. Miettikää silloin, kun Harri Lyyrillä oli näitä muuttojuttuja ja uusi kämppä, niin musta tuntuu, että ei siitä ole kuin muut. Jos Harri olisi kysynyt, että paljonko siitä on aikaa, niin mä olisin sanonut, että 5,5 vuotta, mutta 2 vuotta jo. Huhhuh. Kyllä se aika menee nopeasti. Onneksi ei vanheta yhtään. Mutta eilen tuli käytyä kuntosali kuitenkin, että eikö hetki, jäikö mulle eilen väliin? Mitenhän mä oon nyt käynyt? Perkele, eikö tänään pitää mennä? Maanantaina kävi jo. Eli viime viikolla 3 kertaa ja sitten tämä viikko alkoi kuntosali maanantaina ja tänään mä käyn siellä, niin siinä on 2 ja sitten 3 kertaa tällä viikolla tai 4 ehkä. Toukokuussa lopussa tulee 2 vuotta, okei, joo. Eli nyt se kevättahti on tällä hetkellä 3-4 kertaa viikossa ja en mä tiedä tarviiko se 5 kertaa olla. Kyllä tossa niin kun mä tein taas selkälaitetta, niin kyllä huomasi taas tehneensä. Eli se on yksi semmoinen, mikä tuntuu. Katja, että vesimaksun nosto oli aika erikoinen. Jotkut jääkö muija sitten ihmeelle ja etsii kunnollista vuokralaista? Oliko se noin kunnollista vuokralaista? Joo, takautuvat vesimaksut ei kyllä kuulu vuokralaiselle, mutta kaikkehan ne yrittää noin vuokranantajat. No joo, Sörnäisiin asun. Mä itsekin asunut Sörnäisissä, niin siinähän on tietysti omalla tavallaan kulkuyhteydet ainakin paranee jonkun verran. Ainakin nopeutuu. Se on ihan selkeä. Mutta vähän huonot kaupat siinä Sörnäisissä kyllä on, mutta pääseehän siitä sitten liikenteeseen. Eikö siitä pääse suoraan ratikalla Pasilaankin? En tiedä pääseekö sinne asemalle vai miten se menee. Katjassa kun ne asuntokohtaista mittaria, niin tuollaista voi tehdä.
Juu, ja Katja, ei se vaikuta, vaikka olisi vuokra-asunnossa asuntokohtainen mittari, kun se on etäluetaan. Et sä sinne pääse katsomaan. Taimessa on jälkeen jäänyt nykyhetkestä. Niin minäkin. Mä oon tämmönen muumio tuolta vuosisatojen alusta, että en mä nykymenosta ymmärrä yhtään. Mä en ymmärrä yhtään tästä nykymaailmasta, että mä oon ihan pudonnut kärryiltä. Että multa on turha kysellä nykypäivän asioita. En mä ymmärrä tätä maailmaa. Tää on ihan... Et esimerkiksi valittiin Tampereen pormestariksi tuommoinen Pile Ilmari, niin mikä oli jossain jauhopussilla aikoinaan, vai missä se oli, niin mä en voi ymmärtää sitä, niin kuin, että miten tuommoinen henkilö, joka elämä on jo ollut, mitä se on ollutkin, niin valitaan Tampereen pormestariksi. Niin voiko hän olla siellä tekemässä järkeviä päätöksiä? Liian nuori, sitten kun on paljon pyörinyt näistä Pile Ilmarin nimikin kertoo, niin miettikää sitten. Kyllä tuo Kummola oli kuitenkin sitten Kummola. Vaikka se oli semmoinen jäykkä jutimainen oikotieukko, niin voi harmi sentään. No, onneksi en ole tamperelainen, niin mulla on ihan sama kuka on pormestari, mutta mä ihmettelen, että miten tämmöiset valinnat voi tapahtua. Sama kuin se Paavo Arhimäki, mikä vapaa-aikana käy kirjoittelee jonnekin junaradan seiniin, vai oliko se junan vaunuihin kirjoittelemassa, niin tämmöinen on sitten mukana vielä näissä valinnoissa, niin en mä voi ymmärtää. Silloin kun minä olin nuori, siitähän toki ei kovin kauan aikaa ole, niin siihen aikaan tämmöiset henkilöt ei olisi päässyt edes päättämään asioista. Pitäisi olla se puhdas tausta, mutta se on nykypäivä ilmeisesti mahdotonta, kun onhan tuo, mikä tämä on muuten, oliko tämä hetkinen, onko se Lindemann vai mikä tämä on tämä STP, millä oli niitä saunavideoita, missä se esiintyi, teki kaiken näköisiä tervehdyksiä ja esiintyi niin makkarasyöntijuhlissa. Oliko se Lindemann vai tämä, vai mikä tämä oli tämä poliitikko? No kuitenkin, niin silti he ovat vaan tuolla niin kuin puheenjohtaja päättämässä asioista. Turkuun valittiin Afrikan tähti pois pelit. Oi jumala, Katja hei. Siinä laulussahan sanotaan, että mihin pitäisi maksaa, ettei kaikki olisi näin paskaa. Ja se laulu, mä en muista mikä se kappale, kuka sen laulaa, mutta sehän sopii nykypäivään hyvin, että mihin pitää maksaa, ettei kaikki olisi näin paskaa. Ja muistakaa yläpeukut. Tämä lähetys on aina mainostanut, että tämä on paska lähetys ja taso ei tule nousemaan, niin muistakaapa yläpeukut. Tässä ei ainakaan katsojia petetä. Kun katsoja tulee tänne kanavalle, ei ole turha olettaa, että täällä on mitään älykästä tai järkevää. Tämä on paska kanava ja taso ei tule nousee. Arhimäki jatkaa kampaviinereiden syömistä. Voi hitto sentään. Tuossa muuten kun katsoo nuo henkilöt, jotka tulee politiikkaan, ne lihoo kyllä aika paljon, että kyllä siellä herkkupöytien ääreen mennään. Vai karaoke-kaale oli parasta, voiko ikä ei ole kuin hidasta. Kyllä se vaikuttaa muuhunkin päätöksentekoon, että kyllä mä taimesi näin sanoisin, että kyllähän meillä siis vanhoilla jäärillä on nämä iänikuiset asenteet myöskin, että ne ei välttämättä sovi kasvavaan kaupunkiin. Eli kuten mä sanoin, Turussa on se ongelma ollut lähinnä, että siellä on poteroissa ollut eikä ole tehty päätöksiä, mutta Katja just laittoi, että Afrikan tähti henkilö pääsee pormestariksi, niin silloin se suunta on joku toinen kuin kaupunkilaisten etu, näin mä ajattelisin. Voin toki olla väärässä, mutta sehän ei ole mikään uutinen tietenkään. Mutta joo. Tässä on taimesi meillä yksi iloinen asia verrattuna teihin arvoisiin nuorempiin katsojiin. Meidän ilomme on se, taimesta me ollaan näin vanhoja jo. Ei meillä ole enää merkitystä meidän mielipiteille, eikä meihin tämä tulevaisuus paljon vaikuta. Eli siinä mielessä. No tietysti jos joutuu tuonne vanhainhuollon paroihin ja joutuu hoitolaitokseen, niin siellä tietysti vaikuttaa politiikka, että saako vaipat säännöllisesti vaihtoa ja niin edespäin, mutta onko sillä loppumetreillä sitten hyvin paljon merkitystä, en osaa sanoa. No sittenhän sen näkee, ei kai siinä sen kummallisempaa. Mutta on tämä ihmisen elämä aika semmoista tämä maailma on sekaisin.
se on niin sekaisin, kun miettii tätä kansainvälistä politiikkaa ja sota on joka paikalla ja lisää tulee. Nyt siellä on Intia ja Pakistan jo keskenään taistelu. Toki ne on tehnyt sitä, oliko se nyt Kasmirin alueella, ne on tehnyt sitä vuosikymmeniä ja jos ei pitenkään, mutta taas oli niin kuin taistelut menossa. Kalen aikaan Tampere on dynaaminen kaupunki Suomessa. Joo, mutta ehkä tuo jääkiekkopainotteisuus siinä vähän rasitti, että kun itse en ole niin jääkiekon ystävä, mutta hyväksytään tämä kyllä, joo. Katja, että Intia ja Pakistan nahistelee siellä aika pitkästi. Ja molemmat on Katja ydinasevaltioita, että niin. Joskus mä muistan silloin aikoinaan, kun ydinaseesta puhuttiin, niin siinä puhuttiin silloin, että ihmiset ei ole niin typeriä, että ne aloittaa ydinsodan, mutta nythän me ollaan aika lähellä kyllä jo. Vielä kun Iranille saadaan ne ydinaseet, niin kyllä alkaa olemaan tiukkaa paikkaa. Intialla on, Kiinalla on, Pohjois-Korealla on ja niin edespäin. Israelkin taitaa olla, niin Pakistan, Intia, niin kyllä niin alkaa tiukat paikat olemaan. Eli tuo ihmisen tarve sotia ei kyllä vähene, vaikka miten yhteiskunnat menisi eteenpäin. Nythän on selkeä taantuma. Ihmisen älykkyysosamäärässä on selkeä taantuma kyllä. Sen huomaa siis käytännön asioissa, että kun ihmiset käy vessassa, niin ne ei osaa jälkeensä katsoa. Se on ihan kuin joku apina kävisi paskomassa. Jossain on videoita, kun näytetään ja opetetaan kissa käy pöntöllä ja apina, niin se jälkien katsominen on samaa luokkaa nykypäivän ihmisillä. Että jollain tavalla ne haluaa tuolla yleisissä vessoissa käydä sotkemassa. Ja se on kyllä vähäilystä hommaa mun mielestä. Eli en kyllä ymmärrä sitä. Mutta ihmisten älykkyystaso on jollain tavalla laskenut. Ja toinen asia, mikä on nykypäivänä trendi, niin ihmiset varastaa kaiken, minkä irti saa. Ihan tavalliset työssä käyvät ihmiset, joilla on jopa hyvä palkka. En nyt haluaisi Taimesi ottaa tähän esimerkiksi, mutta Taimes ymmärtää, mitä tarkoittaa. Ihmiset, joilla on taloudelliset turvallisuus ja niin edespäin. Niin semmoisetkin ihmiset menee, ne varastaa vessapaperit ja saippuat ja kaikki näissä yleisissä vessoissa, niin kyllä mulla olisi aika kova kynnys, että mä lähtisin jostain yleisestä vessasta pöllimään saippuan esimerkiksi. Miettikää nyt vähän, tämä on nestesaippua, niin kun miettii kuinka moni on käynyt vaskomassa ja siihen käsillään koskenut, niin en kyllä lähtisi. Ja sama on toi vessapaperit lähtee. Nehän on muuttunut ne jutut, mutta eihän ne ole mitenkään vaikeaa avata edelleenkään. Eli olen niitä joskus täyttänyt ja sieltä kyllä lähtee paperit ja niin edespäin. Kahviloissa on sama. Muistan aikoinaan, kun mä olin yhdessä kioskissa myyjänä, niin siinä kävi näitä alan ihmisiä. Ne yritti pölliä niitä palaa. Muistatte niin 2 palan sokereita, ne yritti niitä käydä pölliin siitä. Aina nekin piti siirtää pois siitä tiskin lähistöltä. Alussa kun mä innokkaasti aloitin, niin ne oli jopa siinä tiskiin, ne oli semmoinen lauta siinä tiskin edessä. Niin ne oli siinä ne sokerit alkuunsa, mutta pakko oli ottaa sitten sisäpuolelle ja sitten oli siirrettävä vielä kauemmaksi. Ja tämä oli siis 90-luvun alkuun, että siitä on niin pitkä aika. Voi vitsi sentään. Ja kyllä minun täytyy junassa matkustaessakin sanoa, että nykypäivän kun on junassa mennyt, niin ihmiset ottaa jonkun paikan ja sitten ne vaeltaa junassa ja ottaa sieltä paremman paikan, jos ei vaikka ole varattu. Joku voisi ajatella, onko sillä mitään väliä, niin onhan siinä mielessä kyllä väliä, että jos ihminen ottaa niin kuin halvan paikan ja sitten se vaeltaa junassa ja etsii kalliimman paikan, missä se istuu, niin onhan se jonkunnäköistä vilppiä. Tuossa oli viimeksi esimerkiksi yksi henkilö, sillä oli painava iso kassi, niin siinä kun ravintolavaunussa on se ylätasanne, missä on muutama istumapaikka, niin hän toi sen laukkunsa siihen, kun se oli niin vapaana se paikka ja laittoi sen laukun siihen. Ja sitten hän häipyi, ei ostanut kahvia eikä jäänyt kahvia, painoi jonnekin vaunuun. Eli hän toi siis oman laukkunsa tuohon niin kuin ravintolavaunun kahvitilaan ja häipyi, eikä näkynyt koko matkan aikana. Eli toisin sanoen
hän ei vienyt matkatavarasäilytykseen vai toiseen siihen kahvioon, että mietti, että ihmiset siinä vahtii hänen laukkuunsa. Mutta vei yhden tilan tuosta kahvia, joka oli muutenkin aika ahdas tuossa, niin tätä mä tarkoitin. Eli kyllä ne aina niin vaikuttaa johonkin nämä ihmisten toimet, mutta en tiedä kuka tota jaksaa. No, jotkut jaksaa. En mä ymmärrä tätä nykymaailmaa. Voi sitä aikaa, kun ihmiset oli kohteliaita. Ja nyt kun sä menet niin esimerkiksi asioimaan, niin ei myyjät sano mitään päivää eikä näkevi. Hyvin harvassa paikassa. Jotkut nuoret innokkaat sanoo, mutta mä kyllä pyrin nykypäivänä sanoa aina päivää, kiitos ja niin edespäin. Se on vaan niin kuin omalla tavallaan meikäläisen juttu. Joo. Mutta kyllä nämä on näitä. Mutta en mä nyt silleen valita. Tämä maailma on vaan muuttunut enkä mä ymmärrä sitä. Tämä on se pointti. Eli pointti ei ole se, että mä valitan tässä nyt asioista, vaan pointti on se, että maailma on muuttunut ja mä en ymmärrä sitä. Ja ehkä mä yritän sitten ymmärtää. Katja on käynyt vessassa, oli täynnä ruiskuja ja lattia lainehti vettä. Niin yleiset vessat, joo. Niin. Ja mietipä Katja, yleensä nuo asioita, jotka käy, niin ei välttämättä ole nuorta, tai siis vanhaa henkeä, vaan nämä on näitä nuoria, jotka on tulevaisuuden henkilöitä, niin sieltä kun se lähtee tuo käyttäytyminen tuohon malliin, niin se on sitten sitä. Mutta Katja, hyvä, että tuonne Turkuun tulee se ratikka. Et siinä mielessä nyt kun sä sanoit, mikä tämä päättäjä oli, joka Afrikan tähteen halusi pois, niin jos hän on sitten kannustamassa taas tätä ratikkaa, niin se on ihan hyvä juttu. Eli kyllä Turku tarvitsee ratikan. Eihän ne semmoiset tarvi, jotka ei paljon. Taimessa olisit rautarinen mennä sanomaan Konnarille, että on ravintolassa laukku, joka on epäilyttävä. No mä en ole mikään poliisi Taimlesi enkä vartija, että mä vaan kiinnitän erilaisiin. Hei, tiedätkö muuten Taimlesi, miksi mä kiinnitän huomiota näihin? Osaatko sanoa? Minkä takia mä kiinnitän tämmöisiin asioihin huomiota? Sanoppa Taimlesi, mistä se johtuu? Mä en ole mikään kerrostalokyttäjä, enkä ole poliisi enkä vartija. Miksi mä kiinnitän näihin asioihin huomiota? Pystytkö Taimlesi tämän yhtälön sanomaan? Toki muutkin katsojat voivat sanoa, mistä se johtuu, että mä kiinnitän asioihin huomiota. Mikä on se syvin olemus siinä? Ai Katja, se Turulla rahat vähissä, siinä toriremppa meni aika paljon siksi, mutta siitä toriremppaakin vastustettiin aika paljon aikaisemmin. Että eihän Turussahan vastustetaan kaikkea kehitystä, että se on Turussa. Taimessa olet tarinankertoja ja kirjailija, niin harrastekirjailija, se on totta Taime, siitä se johtuu. Eli mä kun kirjoittelen tarinoita, niin mä tarkkailen sen takia näitä asioita ja jostain tämmöisestä asioista on tullut sitten tarinaan osa. Joku tämmöinen vähän pätöinen juttu, että joku tuo salkkuunsa tuonne ravintolavaunun penkin eteen ja varaa paikan salkulle, niin siis se voi jossain mun tarinassa olla sitten mukana. Että nämä on niin kuin, sillä tavalla tarkkailen. Samaan kuntosalilla mä tarkkailen ihmisiä, niin kuin, en mä tuijota ihmisiä, mutta tarkkailen ja mä mietin eri hahmoja aina, kun minkälaisia siellä on. Eikä ne tule siis samanlaisina kirjaan, mutta niillä on merkitystä tarinan kehittämisen kannalta tarkkailla ihmisiä. Koska näinhän kaikki tekee. Jos te mietitte esimerkiksi Kummelisarjaa, niin siellä on paljon hahmoja, mitkä on otettu elävästä elämästä. Nähty mitä tuolla. Mä oon nähnyt samantyylisiä henkilöitä tuolla kaupungillakin, että sieltähän ne on kaivettu. Ei ne ole täysin keksitty. Ja sama toi Apuvaukko ja nää, niin ne tarinathan on otettu tuolta elävästä elämästä. Että joku random kulkijasta on otettu nämä vaikutteet. Ja periaatteessa näitähän on paljon meillä ihmisillä samanlaisia piirteitä. Että se on selkeä juttu. Eli Täysin, että oletko miettinyt salilla kävijöiden ammatti? En ole sillä tavalla miettinyt. Ei mua kiinnosta ihmisten yksityisyys, että se on eri juttu taas. Eli mua ei kiinnosta niin kuin ihmiset persoonana ollenkaan, koska mua ei kiinnosta tuo sosiaalinen paska. Mutta miten ihmiset käyttäytyvät, niin sitten siihen mä vähän kiinnitän huomiota, koska sillä on aina vaikutus, kun mä kirjoitan tarinoita. Mä en pysty muuten
määrätyllä tavalla kirjoittaa, jos ei mä ota jotain siihen niin kuin ajatuksena, että joku tekee sillä tavalla. Että se on se juttu. Ei heidän yksityiselämässä, ei minua kiinnosta. Eli jokainen on yksityiselämässä mitä on. Mutta sitten sanotaanko näin, niin jos mä tarkkailen vaikka palomiehiä, jos on töissä palomiehet, tarkkailen heidän toimia, niin siinä mä tarkkailen palomiehiä niin kuin palomiehen toimessa ja niin edespäin. Mutta jos mä näen eri yhteydessä, että jos kuntosella on ihmisiä, ei mua heidän yksityiselämänsä kiinnosta paskan vertaa. Mutta sitten jos menee kauppaan ja siellä vaikka joku kärryjen kanssa on yksinhuoltaja ostoksilla ja sitten miten hän toimii tai joku asiakas taimesi kiilaa sieltä jonon ohi ja sitten pyytää myyjää hakee, käydään myyjää punnitseen kurkkuun, niin siihen mä voin kiinnittää ilman muuta huomiota, että se olisi selkeä juttu, mihin pitäisi kiinnittääkin huomiota. Joo. Ihmiset on oikeasti aika pirun tylsiä, ettei niissä niiden elämässä ei ole mitään kiinnostavaa, mutta se miten he toimivat, niin siinä on. Heidän elämänsähän pystyy kirjoittamaan ja kirjoittaa, ei sitä tarvitse tarkkailla. Koska ihmiset on pirun tylsiä kaikki. Me ollaan, minäkin olen ja kaikki muut. Me ollaan niin siis saatanan tylsää porukkaa. Matalaotsaista ja tylsää porukkaa. No mulla nyt ei ole matala otsa, mutta tylsää minäkin olen. Että siis enhän mä oikeastaan tee päivisin yhtään mitään, kun olla möllöttelee ja sitten käy välireenaa ja sitten mä mietin jotain tarinoita, mitä mä kirjoittelen. Niin ei, siis helvetin tylsää elämä. Ruokakin on tuommoista perus, mitä nyt joskus innostun tekemään ja teen kokkailuvideoita, mutta helvetin tylsää mun elämä niin kuin jonkun katseesta. Ja itse kyllä taas olen tyytyväinen, että saa olla omissa oloissaan, että se on omalla tavallaan viehättävää. Ja sitten voi erilaisia tarinoita miettiä ja kirjoittaminen on kivaa kyllä, vaikka siis se on omalla tavallaan raskasta, mutta omalla tavallaan siis kun ne tarinat on sellaisia, kun kirjoittaa ylös, kun aloittaa kirjaa, niin kirjoittaa, niin se tarina tulee. Ei sitä tarvitse miettiä, että kirjoitan tota ja tätä, vaan kun sä aloitat, niin se tarina niin kuin mulla tulee. Se niin kuin, en tiedä mistä se tulee. Ehkä siitä se johtuu taimisen, kun mä tarkkailen tilanteita, kun mä liikun, niin ne on valmiiksi tuolla ja sitten ne vaan kolahtaa yhteen. Sitten mä kirjoitan ne tonne käsikirjoitukseen. Ja nythän mulla on siis tuo uusi ilmaisuohjelma, Open Office, ja sitten oli tuo toinen, mikä oli tuossa viime lähetyksessä, niin täytyy ottaa taas dokumentti sieltä, millä pystyy kirjoittamaan. Ja mähän pitkän aikaan tein noin Windowsin sovelluksilla, mutta ne oli tullut tietokoneen mukana, mutta kun mulla on tietokoneet vaihtunut, mulla ei ole niitä sovelluksia, niin täytyy nyt hakea sovellus. Ja tämän kesän juttu on se, ja kevään, niin muutama kirja on tässä työn alla. Katsotaan nyt, mitä niistä tulee. Toi vitun tekoäly pilaa tämän kirjoittamisen, eli jotkut tekee noita tekstit tekoälyllä, niin se on mun mielestä kyllä perseestä. Ai. Ja miettikää kuvan käsittelyä, jos mä teen niin kuin tämän lähetyksen, tämän alkujutun. No mä otan ton tekoälyllä ton, niin kuin minkä otin nyt ton mies juoksee ja sitten naaman mä laitoin itse, mutta periaatteessa ton pystyisi kokonaan tekemään tekoälyllä, niin se on kyllä hankala. Siinä ei enää tarvitse Photoshopia. Katso, hyvä, että OpenOffice se on hyvä, se ihan vastaa Microsoftia. Niin Microsoft, joo. Tuleeko kirjat äänikirja? Sä et ymmärtänyt nyt tätä pointtia, mutta sehän nyt ei ole mikään yllätys, että sä et ymmärrä. Ei kyse ole siitä, että mikä on julkaisutapa, vaan kyse on sitä toteutustavasta. Se on vähän eri juttu. Mutta äänikirjathan tekee siis kustantaja, jos semmoinen on, mutta ei oma kustantaja, ei ole mitään järkeä tehdä äänikirjoja. Eli äänikirjojen markkinointi oma kustantajalle on ihan turhaa hommaa. Eli ei mulla ole tarkoitus menestyä mä oon harrastekirjailija, eli ei mulla ole tarkoitus menestyä kirjalle, vaan haluan kirjoittaa tarinoita. Se on niin kuin ei ymmärrä tätä pointtia, eli mä en ole ammattikirjailija, vaan harrastekirjailija. Mulla ei ole tarkoitus menestyä eikä saada tuloa siitä, vaan se on niin kuin tapa saada ilmaista asioita. Ai niin, kapulakeskustelun Timeless muisti ja laittoi kapulan. Eli mähän olen Timelessin somevaikuttaja, Jumala.
Jumalauta tainas, mähän olen siis somevaikuttaja. HJ ei ymmärrä mistään mitään. No mulla on sama HJ kyllä. En tiedä enkä ymmärrä. Ei tiedetä eikä osata, että tämä on se pointti. Joo. Ei äänikirjassa ole mitään järkeä. Että siis kun omalla tavallaan ne katsojat ei ymmärrä, ne vertaa meikäläistä johonkin Remekseen, joka kirjoittaa kirjaa, kustantajat tappelee käsikirjoitusta. Mä oon tämmöinen harrastekirja, niin kuin taivaanrannan maalari omalla tavallaan. Että se on se tekemisen halu ja tahto. Eli ainut mikä tuossa on, kun mä teen kirjan ja julkaisen omakustanteena, niin sitä kirjasta yksi osa menee myös Kansalliskirjastoon HJ. Eli sitten kun minä olen heittänyt veivin, niin 50 vuotta senkin jälkeen, niin Kansalliskirjastosta löytyy meikäläisen räpellykset. Et se on se pointti, niin jättää jonkunlaisen jäljen tähän Suomen kirjalliseen. Ettei teidän tarvitse pelkästään lukea näitä vähemmistöjen kirjoittamia kirjoja, että jotkut kirjat kirjoittaa ihan suomalainen heteromieskin voi kirjoittaa kirjoja, niin ei tarvi olla vähemmistöedustaja. Niin kuin nyt nykyisen kirjallisuudessa on aina se, että julkaiseen pääsee niin sanotusti jonkun vähemmistön edustajat ja niin edespäin. Eli kirjaa voi kirjoittaa myös ihan tämmöinen dinosauruksen ikäinen, keskiajan ylittänyt heteromieskin, lihaa syövä heteromies voi kirjoittaa kirjoja. Et se on se juttu. En tiedä sitten, koska ruvetaan Kansalliskirjastokin rupeaa harrastaa sensuuria, että millaiset kirjat sinne luetaan. Ei lue mitään äänikirjaa, voi kuunnella vaikka tekoa ääliön lukemaan. No, niin. No joo, sehän niin kuin HJ ei ole siitä kiinni, että jos minä kirjoitan kirjaa, että tarvitseeko sinusta lukea, ei välttämättä tarvitse. Niin ei se vaadi sitä sun lukemista eikä sun mielipidettä. Et mä teen sitten kun mä teen. Et se on niinku, sitä on jonkun vaikea ymmärtää, että ei mua kiinnosta mielipiteet. Jos mä haluan kirjoittaa, mä kirjoitan. Et se on näin yksinkertaista. Ei siinä ole mitään niinku, se on ihan sama mitä kuka sanoo, on hyvä tai huono tai niin edespäin. Ei sillä ole mitään merkitystä. Onko kirjoitusvirrat? Niitä on ja tulee lisää, koska mä kansakoulupohjalla vedellään menemään. Ja, ei sillä arvostella mitään merkitystä, eikä sillä, että lukeeko joku. Mulla on se tekemisen halu. Niin sama kuin taiteessa, eli musiikissa mulla ei ole minkäännäköisiä kykyjä. Olen toki kappaleen tehnyt, mutta ei sillä mitään niin musiikillista antia ole. Katsotaan, runnari ei tykkää, niin kysy, kumpi voittaa antaa innostuva takala. Eikä tuossa mulla mitään tykkäämisasiaa ole. Eli mä just sanoin, että en ainakaan maksaisi siitä, että näkisin ottelun, mutta onhan se viihteellinen show. Ja viihteellisen show. Ja mä oon katsonut nyt noita muutamaa, kun toi YouTubehän ehdottaa, aina tulee väliin katsottua noita, niin siinä oli toi Immu oli jossain harjoituksissa ja niitä onhan se aika hidas, se on melkein hitaampi kuin meikäläinen, sanotaanko näin. Mutta mitä mä katoin ainakin vaikuttaa aika kangistuneelta äijältä. Eli no on vaikea sanoa, kun itteensä näkee sitten erikseen, no se on juttu taas, mutta ei se liity Immuun meikäläinen millään tavalla. Onneksi ei liity. Mutta kyllä mä sanoisin näin, että Immut on, jos se yhden osuman pääsee vetäseen, niin se on siinä. Että kyllä mä sanoisin näin, vaikka Immu on hitaampi ja kankea, mutta jos se pääsee silloin voimaan, niin yhden iskun kun pääsee lyömään, niin takala on selällään. Katsos, että laitetaan veikkaus, veikkaat Immu. No kyllä mä sanoin, että Immu sen vie. Hoi, se voittaisiko Immun boksin. Kyllä mä uskon Hoi, että voittaisin. Että mä oon aika hyvä ollut tuossa boksinmasinessa, että joka vuosi sinne 9,5 pintaan vedetty. Että kyllä mä oon aika hyvä siinä ollut. Tän ikäiseksi kuitenkin. Miettikääpä, jos mä olisin 30 noita läiskinyt noita boksinmasinne. Kyllä mä uskoisin, että mä Immun voitan boksinmasinessa, mutta se on aina päiväkohtaista, että en mä mitenkään reenaa siihen erikseen eikä muuta, että mä käyn välisäkkiä paukuttaa ja muuta, mutta mä oon kyllä ollut siinä hyvä, että se on pakko myöntää. Että jossain asiassa, vaikka mä oon aika huono ja paska, mutta boksinmasinassa mä oon aika hyvä ollut. Ei mä nyt kaikki aina ole voittanut, mutta kohtuullinen kuitenkin.
Hoisot päivän kuntoratka. Se on juuri näin. Se on just näin HJ siinä. Että se on semmoinen hauska viihdelaitehan se on. Ja mikä on sitten mikä on se vire ja miten on paikat kunnossa. Siltähän se lähtee. Mä en yleensä on ohimennen käynyt niitä läiskiä. Se näkyykin noissa videoissa. Että se on vaan siitä läiskästy menemään. Ja se on se mulle toimivi. En mä jaksaisi kyllä sen enempää sitä miettiä. Eikä se ole niin tärkeää, mutta kun mä kysyit, niin vastasin. Kyllä mä uskon, että ton immun voittasin tuossa boksimasinessa, mutta Takalasta en tiedä, kun hän on semmoinen nuori ja semmoinen lyönti on nopeampi, niin voi olla, että hän siinä pärjäisikin, vaikea sanoa. Nuoruushan tuossa auttaa tuommoisessa, että pystyy saamaan sen nopeammin sen lyönnin, mutta se laitteetkin on erilaisista. Toisessa vaikuttaa se, että paljonko painoa on lyönnillä ja toisessa semmoinen nopea räväkkäsuoritus, eli muistatte siellä Kemissä oli se taksikuski, mikä veti sen, mitähän se muuten löi, 970 jotain. Ari Korvahan tämän muistaisi, mutta mä en nyt muista. Mutta 970 veti se niin, taksikuski ja hän oli nyrkkeilijä. Että kyllä se näkyi siinä siis se taitotaso. Aktiivinen nyrkkeilijä, taitotaso näkyi tuossa lyönnissä. Mutta ei kaikki nyrkkeilijät siinäkään ole hyviä, että on näitä nähty. On näitä nähty. Mutta ei kai se mitään. Ei se ole maailman tärkeä juttu. Ja mikä tässä on tärkeää? Se on vähän vaikea sanoa. Mutta kiva, että vappuaatto kuitenkin. Jotkut osaa siitä nauttia ja voi olla jollekin elämää mullistavakin. Kerkeä kun enää alkoi kotit. Mun täytyy niistä nokkaa. Mä otan saman kahvi. Jos mulla vielä on. Mites Petri Hourula ei ole herännyt lähetys? Piti Peteltä kysyä, että meneekö vappuaatto juhliessa vai joutuuko vaan turvautuu kihdinhoitoon vappuaaton? Kumpi on vappuaaton sanoma? Hoisot, jos näkyy 1000 kanavaa, sun valtavan mainoksen pitää katsoa. En tiedä siitä. Joo, kyllähän niitä tulee paljon ja sehän on osa tätä nykymaailmaa, ei kai siinä. Mä en oikein osaa sanoa, kelle nuo mainokset on tarkoitettu, että itse en ainakaan osta mitään, mitä mainostetaan. Eli hyvin harvoin tartun mihinkään mainokseen, eli kyllä se on hyvin harvinaista. Eli yleensä se, mitä paljon mainostetaan, on huono tuote. Niin kuin esimerkiksi tätä Teliaa, kun mainostetaan. Telia kyllä onnistuu, niin se on just huonoin, mitä voi olla tuo Telia. Se on sitä vanha Soneran perua ja se ei kanssa toimi ollenkaan eikä missään. Eli Times kokeili ainakin Japanin USA-kanavat toimii. Vakisonia mainostetaan paljon. No en tiedä, ei mulla ole kyllä tullut paljon. Mikähän ohjelma muuten oli tuossa Ruudusta tai jostain, kato, sieltä taisi tulla. Eli Ruudun asiakkaat tarvitsevat kyseistä tuotetta. Ilmeisesti näin. Jotka katsoo Ruutu Plussaa, niin se asiakaskunta tarvitsee varmaan. Siellä oli aika paljon kyllä näitä mainoksia. Mutta en nyt muista, mitä mulle on tullut tässä. Onko tässä lähetyksessä muuten tullut mitään tuommoista mainosta? Tai no kohtahan tuleeko tästä puhuttiin. Voi helvetti sen. Hevosmakkaramainos tuskin tulee, sitä on vaikea löytää mistään. Mutta sama mitä ruokaa mainostetaan, mä en ymmärrä miten helvetti joku voi noita suseja syödä. Eli
raakaa kalaa ja uitetaan jossain soijakastikeet. Joku vielä suostuu siitä maksamaan. En perkelemään käsit. Mä katsoin tuossa, kun oli perhe syömässä, niin tarkkailin tätä, en siis yksityishenkilöitä, vaan tätä tilannetta. Kun johonkin kirjaan mun täytyy toi varmaan laittaa mukaan, toi sussipöydän Antti-Neuvot. Ne on innoissaan keräs niitä vähän eri värisiä sussituotteita ja tikuilla suostuvat syömään. Ei vittu. Tämä oli aika hauskaa sinänsä, kun mä olin syömässä tuossa yhdessä paikkaa kaupassa on semmoinen tila, missä voi syödä siinä samassa. Ja mä ostin mitäs mä ostin? Hetkinen, oliko se nyt? Mä ostin semmoisen valmiin jutun. Siinä oli valkosipulin perunaa ja mitähän siinä oli? Olikohan se broileri tai jotain? Itse nyt tuli paha tila. Mitähän mä söin? Täysin penkki ruoka- ja talomainoksia. Lomamatkalla pääsi lähes ilmatteeksi epäterveellistä mainostaa. Niin. Sanotaan nyt vaikka mä söin jotain broilerin jotain ja jauhelihaa. Sitten tässä kaupassa on semmoinen tila, missä voi syödä. No te tiedätte, että ei mulla tietenkään ollut siihen mitään välineitä. Mä otin semmoista kahvijutusta, semmoisen puutikun, semmoisen kapean puutikun. Ja sitten mä menin istumaan ja syömään sitä ruokaa. Ja olihan se työlästä. Mä jouduin sitten tekemään niin, että pyysin onneksi sitä talouspaperia vanhalla kokemuksella, niin talouspaperia. Ja siitä vähän kääntelin ja sain semmoisen tietynlaisen kauhan. Mutta tehän ymmärrätte, kun te otatte ruokaa semmoisella paperilla ja sitten siinä kepillä työsin siihen ruokaa ja otin näin ja söin. Niin olihan se naurettava näky tietysti, mutta mä sain syötyä, mutta vastapäätä istui henkilö, mikä oli käynyt sussipöydän kautta ja hän söi näillä puukepeillä. Niin mä mietin, että kumpikohan meistä oli typerämmän näköinen. Tämä, joka söi näillä puukepeillä vai minä, joka söin talouspaperikeppiavustuksella. Mutta itse en kyllä lähtisi tuohon kiinalaisten ruokailuun. Ei kai Taimnes ole sortunut kepeillä syömiseen. Kyllä se pitää lusikka olla ja haarukka, jos syömään lähdetään. Miettikää nyt vähän, että kiinalaiset tuo jonkin keppisyömisen Suomeen ja sitä käytetään, että koitapa mennä Kiinaan tarjoamaan lusikkaa, niin eihän ne sitä huoli ollenkaan. Oi, jos olet makkaraa kun syö, ei tarvi apulaitteita. Se on just, joo, se on paras toi makkara kyllä. Se on helppoa. Se menee kylmänä ja kuumana ja se on helppo. Makkaran syöminen on helppo toteuttaa myöskin. Tiedättekö muuten semmoinen juttu tässä on huomannut nyt, että kaupoissa ei ole enää näissä kaikissa salaateissa ja näissä tuotteissa päiväyksiä ollenkaan. Eli kaupan salaateista on jätetty päiväykset pois. Ja mä en tiedä, miten ne olisi päässyt tähän niin kuin tekemään näin. Eli monessa kaupassa, kun on käynyt, näissä ei ole näissä salaateissa ja jossain vihanneksissa ei ole enää päiväyksiä ollenkaan. Että eikö se ole aika mielenkiintoista? Että miten tämä on mahdollista? Mun mielestä tuo salaatin päiväys on erittäin tärkeä, koska siitähän voi saada kaiken näköisiä viruksia ja muita, jos se on vanhentunutta. Ainahan sitä ei väristä huomaa. Ja jos kylmäketju on katkennut ja sitten se on vanha päiväys, niin sitä ei välttämättä huomaa, kun se on siellä suojakaasussa tai siellä sisällä, mutta päiväykset puuttuu. Ei pysty katsoa Katja uutista, kun tämä on mahdotonta tässä katsoa. Mutta sanoisinko tässä nyt Taimesin matkustajajutusta, kun tuli mieleen, niin kyllä tässä ensi talvena on vielä ajatuksena lähteä Gran Canarialle. Ai Taimesi onko vappuruokaa? Mulla ei kyllä ole. Ei ole makkaraakaan kaapissa. Ei ole vappuruokia mulla. Ei ole mitään Hei, simaa muuten on. Jumalauta, mulla on simaa.
Voi hitto, pitäisikö ottaa aamusimat tästä? Joo, jos haluaa suoristosairaalat, kyllä niitä saa Suomessakin. Et nyt on ollut aika paljon, onko se nyt RSC-virusta ja norovirusta? Mä muistan, oliko tuo RSC oikein sanamuoto, mutta kyllä niitä on. Itsausta sun jo. Joo, kyllä noita Suomessakin on noita vatsatauteja. Nyt on ollut tänä keväänä erittäin paljon. Mullakin on ollut. Mä kerroin tuossa joku aika sitten, oli aikamoiset niin, vatsavaivat oli tuossa. Oli ton leikkauksen jälkeen joku kuukausi, niin oli kyllä muutama päivä oli tosi hankala. Joku virushan se oli, sitä oli liikkeelle, mutta omalla tavallaan nämä on näitä elämän nautintoja. Mä taidan muuten ottaa kupin simaa, kun tuli puheeksi. Toivotaan, että sitä on vielä, mutta ei sitä voi tietää. Joo. Tämähän ei ole itse tehty simaa. Tuossa koko pullossa on yksi ainut rusina. Eli jos taisi mun tekemään, niin tässä on rusinoita vähän enemmän. Tää on niin tallipihan simaa tää. Tässä on tietysti tämä makukin ei ole ihan parasta A-luokkaa, kun ei ole itse tehty. Mutta vaikka itse sanonkin, niin kyllä mä teen itse parempaa simaa. Ja tästä tulee jälkimakuna semmonen, sanotaanko semmonen tablettimainen maku. Katja, sä oot onnetusko, että vaimoasi menit sinne sairaalaan, muuten ei katsottaisi näitä lähetyksiä. Näinhän se Katja on, että kyllä se on ihan selkeä juttu. Kyllä mä Anttiin pistin siinä vielä, mutta piti salille lähteä, mutta auton nokka kääntyikin eri suuntaan. En ole kattonut tuota Suurmestaria. Olen joskus muutaman jakson kattonut, mutta en mä jaksa. Jotenkin toi Jaakko Saariluoma ja mikä tämä nainen oli, niin en mä jaksa sitä jollain tavalla. Ehkä se kerran sen jakson katsoo, mutta useampi jakso, niin Eilen tuli katsottua erikoisjoukkoja. Ja kyllä mun täytyy sanoa, että kyllä ne aika koville pistää nuo kilpailijat, että se on ehkä, ei ole mikään semmoinen tyypillinen suomalainen, Suomesta otetaan joku, ulkomailta otetaan joku Suomeen joku tommonen tosi TV-juttu tai tämmöinen selviytymisjuttu, niin Suomi-versiot on ihan lässyn juttuja. Eli niissä on varmaan vessatkin kuljetetaan niille mukana ja hotellihuoneet, mutta toi erikoisjoukot kyllä on aika raadollinen ohjelma, että siinä kyllä joutuu oikeasti porukka koville. Eli siinä mielessä hyvä ohjelma. Mutta jos miettii näitä muita suomalaisia selviytymistarinoita, niin esimerkiksi nuo selviytyjät, niin niillä on kaikki siellä mukana siellä saarella ja ei ne joudu samalla selviytymään kuin näissä jenkkiversioissa, missä oikeasti pitää selviytyä. Mutta Suomi-versiossa ei sitä ole kyllä. Eli selvästi pehmeämpiä on suomalaisille, koska suomalaiset lähtee pois, jos ne koettelee huonosti. Katsotaan tuossa erikoisessa oikeasti sitä, mitä siellä tehdään. Toki jossakin on himmailtu. No joo, se varmaan Katja menee tällä tavalla, kun tämä porukka, mikä menee sinne, ne on käynyt lääkärin tarkastuksessa. Niin vähän mietittyä, mitä kukakin pystyy tekemään. Jos pistetään niin vaikea tehtävä, ettei siitä kukaan selviydy, niin se ohjelma on loppu siihen. Että kyllä se on laitettu siltä tavalla, että osa ainakin selviytyy. Mutta